kameampi nuotio. No niin, Lapland ja eka heitto. Ja kala. Katke. Kiva taas, hei. Jos oli hirveä. Mun mielestä se kävi pinnassa ja auki. Oliko se kiinni? Aukisko se siitä? On siellä ollut jonkun verran ruutia takana, jos se siitä aukesi. Oliko se kunnolla kiinni? Olisiko jäänyt vähän auki? Mitä vittua täällä tapahtuu? Niin se irtos vaan, ei sit pitää sen ihmeellisempää. Saatana. Olette painanut kiikkameraa kesken hyvän medon. Nyt on komeet. Se tuttu paikka. Oh. Ihan rannassa on sitten välillä kaloja tuossa reunassa. Se on komea. Ei mun onkeen komea Ei komea. Onpas komea, se on kyllä yli 50 heittämällä. Tässä taidetaan katsoa jo voittajakalaa. Katsotaan tää video sitten mökillä, niin täytyy Visa kyllä sanoa terveiset sinne vaan mökille, että toivon, että irtoaa just ennen haavia. Eiköhän lukko auki. Harmi nyt kun ei yhtään lähempää pääse zoomaan. Kato, se oikein lähti sen perkele perään. Mieshän on tosissaan. Just kun me oltais ruvettu kiskoon Tuukan kanssa kalaa, niin toinen rupes mesoon täällä. Uskokko, jos toi irtoo, se huutaa kuin hyönä saatana. Kyllä vetää komea. Miten se voi jäädä tuohon perhoon noin hyvin, ettei se irtoa? Ui saatana. On kyllä hieno kala. Oikeassa asennossa se koko ajan. Juu. Se pääsee kääntyä. Kato. Oh. Ui saatana. No toivottavasti nyt pysyy kiinni. Se on kyllä pari kertaa antanut hyvät ilmalennot. Ihme, ettei ole irronnut siinä. Nyt on haavi lähellä. Kato, taas lähti. Tuliko? Hyvä. Se kannattaa varmaan mittailla. Mitä sano? 5,5. Oi saat. Vittu irtos. Oli hyvän kokoinen. Eikö sä oo Tuukka ihan hyvän kokoinen? Vai? Yllättävän rennosti sä sitä sinne haavittelit.
Kun mä katsoin eka, että se on niin pieni, ettei sitä kantaisi ottaa. Tuukka kyllä on, siis näinkö se kun sinä vaan toi tätä kun koiraa narussa saatana, ei ollut mitään tekemässäkään ja yli 40 harjus kuitenkin. Niin. Tuukka on rauhallinen mies. Aina ne on pieniä. Mä ajattelin, että se on pienempi kuin mikä se edellinen. Joo. Op. Ei pysynyt. Näikö se? No, me on nyt otti. Kato, hyvä kokonen. Grilli päälle, jumalauta. Siitä se tulo. Noin Tuukka, sait mitä tilattiin. Kyllä. Iirolle kala. Täällä on aivan hanakoita ottaa. Katoppa meitä, miten Tuukka käsittelee haukea. Laittaa sormet ihan ronskisti meinaan tohon. Niin. En mä ihan tohon asti kyllä laittais. Se jäi siihen. Ei lähde edes nyt menee. Juu. Mulla alkaa ainakin olla tuo ranne, joka loppu heikkoinen. Tää on yhtä kiskontaa. Mä jotenkin vaan kalastan paremmin kuin sä. Se on jännä, että mikä siinä on. Fiske tulee. Onko se valmis? Tuukka, haavitaan. Nyt tulee. Tulee kiire. Tuukka. Syönti alkoi. Tässä varmaan Tuukalle ollut ihan hyvän kokoinen, mutta minä en haavita edes tällaista. Hei, lopetas nyt. No niin, terve. Kyllä on komea, juu. On se vitun nätti, joo. Tuus nyt saatana sieltä. Yes. Woo! Hanks on Tom Hanks. Mennään vähän tuohon ylemmäs, kun se joutuu uutta uimaan tuossa montussa. Oho!
Nyt olemme löytäneet luonnon pedon. Oho. Eikö kuva? Kyllä kannatti pelleillä. Eikö? Näetkö se? Oi se joku muukin ala, älä nyt leiki. Ainakin iso se on, ei oo hauki. Tuukka. Ei oo hauki. Haavitan nyt perkeleen pelles, ei jumalauttaa. Siinä oikein kalamiesten kunkku. Pitäisköhän sun mennä rantaan runkuttaan sitten, jos sä haluat vielä mittailla sitä tai muuta. Mitä mä tätä mittailen, kun et oo kisakalla? No joo, mutta on se nyt komeana valo. Olis vähän elvyttänyt sitä. Kyllä on. Fiske. Valvotaan vaan, valvotaan vaan ja jutellaan. On meillä aikaa aina aamuun, joskus koittaa vaan. Onko keitto? Aika isoa. Mitä vittu? Ota haavi nyt, saatana. Ja järvelle näin, Ota haavi nyt. Heijastaa. Tuulen on ääni, kuin valitus vain. Tää kaikki meille luo tunnelmaa. Takkaan tuulen loiste, kasvosi sun saehtumaa. Meillä on hyvä olla, tahdon olla näin kun valvotaan. Valvotaan siis, valvotaan molemmat me siis. Me tästä ennen vain kenties haaveiltiin. Kun sun kanssas näin mä olla saan, niin mulle se vain tämän hyvän olon aikaan saa. Mä näen, tiedän, että luotain sinä koskaan lähde et. Me toisiamme rakastetaan.